No niin, terve pitkästä aikaa. Siinä olisi pikkusen arvosteltavana. Siinä olisi tämmöinen kuin Offroad Whiteportion Lakrits. Ei paljon hyvää sanottavaa tästä. Otetaanpas tuolta näytellään. Valkoisia pussukoita. Nämä on kyllä niin semmosia, eihän täällä ole mitään sisälläkään. Hyvin vähän mitään ja mun mielestä jotenkin vähän epämiellyttävä hajuke, että en viitteis laittaa. Onneksi noissa on nyt päivää tonne, mitäs siinä on, no ei tämä nyt tarkenna, mutta 2013 tammikuulle, että kaipa niitä tulee käyteltyä. Mutta ei oikein minun favorittia. Eukalyptus, tämmönen sitäkin mulla oli. Ja se oli whiteportioinen, se oli hyvä. Tätä lakritsi, niin tää on aika paskaa kyllä. 1/5. Mut sitten, tässä on näitä ennen joskus tilailin netistä. Ja nyt satuin sitten saamaan pari pötköä tämmöstä LD Original Portion. Ja tämä hyvä on. Eli nykyään kun ne on pienentänyt noita grammamääriä, että pussikki on tullut pienemmiksi, mutta tässäpä gramman pusseja. Ja jotenkin tämmöisiä topakaolosia. Ja ehkä hajusta tulisi pikkusen joku generaali Göteborgin sekoitus ja ei valu paljon. 21 pussia taitaa olla per purkki. Ja sitten tämmönen sarana. Oho, siellähän oli mörkökin. Sarana kansi. Eli tälle voisi antaa ihan 4/5. Tämä on kyllä tämä on hyvää tavaraa. Ja tämä tuntuukin ihan nuuskalta. Ja voin sen verran hinnastakin sanoa, että tämä ei hirveän kallista ole. Että jos tämä nyt maksaa reilu 200 runua ja siinä on 16 grammaa tässä, niin tämä sitten taas on, että se on semmoinen 179 kruunua pötkö, niin se ei ole kyllä paljon. Että siinä on kuitenkin vähän enemmän itse tavaraa ja enemmän pusseja, niin se on kyllä parempaa. Että semmoista.